Minulla oli teille semmonen kova juttu presidenttiehdokkaasta, jonka maakaupat ei kestä oikein päivävaloa. Minä en itse tässä yhteydessä halua ollenkaan julkisuutta, mutta ehkä sitten sopivasti vaalien alla voitais katsoa, jos tehtäis minustakin semmonen vähän näyttävämpi henkilöhaastattelu. Niin. Jompakko! Mie? Kello! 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 Kello on puoli kaks! Lähettäis henkiin! Hä? Hei, mutta kun itse puolustusministeri Elisabeth Rehn, joka on ilmoittautunut myöskin presidenttiehdokkaaksi, myi Kirkkonummelta maata lähes 100 hehtaaria hirvittävällä hinnalla, niin lähes kaikki tämä maa päätyi armeijan harjoituskäyttöön, paitsi pieni osa, jonka Elisabeth Rehn osti itselleen takaisin, mutta nyt pilkkahinnalla. No eiks tämä nyt ole nimenomaan häikäilemätöntä oman edun tavoittelu? Joo. Ja mitä tulee sitten tähän henkilöhaastatteluun, niin sehän... Saatanan amatööri! Ai ai. Kää se on sitten kauheeta, kun ne puolalaiset varasti sen kauppaneuvoksen limusiini. Joo, onneksi Vaalimaan tulli oli tarkka ja nappas autoja varkaat. Ne saa vankilatuomionkin. Joo, mutta kun kauppaneuvosreppana joutuu nyt kävelemään, kun tonne merkkikorjaamolle kestää remonttiin pääsy, niin 3 viikkoa ja työkin 3-4 päivää. 4 viikkoa, yksi lukonvaihto. Ne puolalaiset vaihto lukot ja rekisteriotta ja laatat ja oli 3 tunnin kuluttua Vaalimaalla. Jos ne olisi ollut kuule siinä kommunismissa on yhtä rivakoita, niin se olisi ikasmaa. No Sasse! Kovasti pumpun päälle. No kuule perkele, kun nykyään saa odottaa korjaamoaikoja monta viikkoa. Varaosia saa odottaa monta viikkoa. Ja laman takia kaikki työntekijät on potkittu perkele. Kuka on te töitä? Oisit pyytänyt, että ne Puolan pojat olis pistänyt. Ei. Hei, sen kuntoon, minkä ne rikkovatkin. Nehän oli nopeita ja näppäriä poikia. Tämän maan asiat on niin päin persettä, ettei meillä ole yhtään kunnon presidenttiehdokastakaan. Mikäs vika Salolaisen Pertissä on? Sehän on kuin Kekkonen seniliaikaa. Sitä ei vaan tarvi valita prestaksi, se on senili muutenkin. No entäs Paavo Väyrynen? Jumalauta. Sinä päivänä, kun Paavo Väyrynen valitaan tämän prestaksi, niin minä muuta helvettiin. Taitaa taksimiehen perheessä olla edessä omaisuuden uusi jako. Muijat ja kakarat lähtee mukaan. Mitäs se Sorsan Kalevista ja? No mä olen sitä mieltä, että yhtään poliitikkoa, joka vaatii niin presidentin vallan säilyttämistä, ei pidä valita presidentin. Hyvää iltapäivää, ilta. Kompanneus. Monelleko tänään katetaan? No meille tulee tänne joku toimittaja Reetku Ekanen. Mitä muuta syö kuin graavia, lohta ja tornetooksia. Että... Nyt sä muistelet sitä, kun sä joit lounaita Seppo Sarlundin kanssa. Suuri osa toimittajista on muuten siirtynyt tämmöiseen vaihtoehtoravintoon. Ai niin. Suosittelen herran kauppaneuvoksen kokeilemaan tämmöisiä kasvisruokia ja kevyt levitteitä ja vaarallisen vissyn tilalla lähdepettä. Mitä? Helvetin vaihtoehto kevyt! Kosua minun lasinipanko! Hyi! No siinä on terveellistä ruotsalaista kivennäisvettä. Ja jumalauta, minun tärpättini ei laiteta horje hinttarivissyjä! 57 ilman juomarahoja vai tuleeks kuitti? Kyllä mä kuitin tarviin. Mille summalle? Mitä siinä mittarissa lukee? En mä puhu mittarista. Mä kysyn mille summalle se kuitti kirjoitetaan. Oot sä jostain Böndeltä, kun sä et tunne stadin tapoja? Kouvolastahan minä... Kouvolasta? Sitä mä vähän pelkäsin. Kauppaneuvos Paukun luokse pitäis mennä. Oi veljet, voi helvetti. Tunnet sä Paukun? Tokihan mä Paukun tunnen. Saunaahan se mut tänään kutsuu. Siitä miehestä pitäis tehdä tämän maan pressa. Paukun frendit on mun frendejä. Tää ei maksa mitään. Talo tarjoaa.
Minkäs toimittaja sä oot tänne kutsunut lupaa kysymys? Koska mä oon sovittu, että mun pitäis kysyä sulta neuvoa näissä medioasioissa. Media. No niinhän mä just sanon. Sua ei voi päästä peninkulmaa lähemmäksi ainuttakaan toimittaja ilman, että sä munaat kaiken. Sanon nyt yksi kerta, kun mä oon munannut. No silloinkin viimeksi, kun se naistoimittaja oli haastattelemassa sua, sä olit kuulemma työntänyt kätes suoraan sen repertuaariin. Älä nyt kuule sotke asioita, se oli puntta. Minä vaan puristelin sitä tyttöä vähän tisseistä. Semmosta ei tehdä. No ei se siitä kovasti pahakseen pannu. Kirjoitti vielä lehteen, että kauppaneuvos Johannes Paukku on oikea sovinisti sormenpäitään myöten. Eikö se ollut kaunisti sanottu? Päivää, täällä kun se kauppaneuvos punoo juoniaan. Herra Jumala, sehän on... Ei nyt ihan Herra Jumala, toimittaja Terho Pursiainen vaan Kouvolasta. Mutta eikös Herra Jumala, eikös se herra toimittajani ole entinen kommunistipappi? Entinen kommunisti, entinen pappi. Sitä nykyisen liikkeellä, näitä takinkääntäjiä ja liberinkääntäjiä. Sitä on kuin niin monenlaista kääntöpuolen poikaa olemassa. Juukulla pari rissa huligaania yritti ryöstää mut tänään. Ha? Miten sä selvisit niistä? No kuule, mä otin sitä toista kaveria tästä tukasta kiinni ja raahasin sitä vähän matkaa tällä näin. Oi. Ja se toisen mä potkasin kamppasin sen ja heitti sen toisen maahan tällä lailla. Sattu. Älä nyt, ja sitten mä potkasin sitä munalle tällä lailla. Ja sitten mä otin esiin helvetin ison puukon ja panin sen tähän kaulalle. Kaulalle uhkasin sitä vähän aikaa ja sitten mä sanoin huusinin perkeästi, että kauppaneuvos Paukku ei alistu uhkausteellessa ja... Oho, onks kauppaneuvos uhraamassa tuolla ainokasta poikaansa? Pursiainen! Terve! Mun isoäiti, joka oli ton Lenitan lapsuuden ystävä, kertoi, että Lenita teki aikanaan tosta Terska Pursiaisesta julkun. Joo, nuorena radikaalina se esiintyi Lenitan TV-showissa. Ai, oliks silloin jo TV? Siinä ja sen jälkeen sen olikin kuule vaikeeta saada papin virkaa mistä. No mikäs radikaali toi Terska nyt mukaan? Eihän silloin edes poni häntä eikä korvista eikä partaa. Ja pukukinkin halusi alennusmyynnistä. On se semmoisen maineessa ollut se mies, että kun se oli yhdessä kirkossa saarnaamassa, niin kirkkovaltuusto sen jälkeen sanoi, että herran huone pitää vihkeä uudestaan, kun se oli niin saastunut. Oi. No milloin susta Terho on toimittaja tullut? No kun mä jäin eduskunnasta pois, niin täytyy mun jotain leipäni eteen. No elät sit. Niin kun näet, niin tässä mä hengitän sisään ja ulos. Täytyy kyllä tunnustaa, että mun täytyy paljon enempi töitä tehdä kuin eduskunnassa. Totta muus. Niin. Joo, mä olen muuten lupautunut antaa haastattelun tälle toimittaja Pursiaiselle mun hyvän tekeväisyyshankkeesta. Kuule, ei kuulosta yhtään hyvältä. Ketä sä nyt meinaat lypsää? Suus kiinni tollo. Minulla on suunnitelma, jolla valtio säästää miljardeja markkoja. Jotka kauppaneuvos sitten panee omaan taskuun. Totta kai valtio nyt tänne hyvän tekijänsä auttaa. On nää pähkähulluja, nää professorit ja ammattiyhdistyspomot. Vaativat devalvaatiota ja haluavat painaa lisää seteleitä. Joo, mutta eikö markka on vaurainen mitta? Miten vauras voi kasvaa, jos markan arvoa alennetaan? Se on ihan sama, jos metriä lyhennettäisiin. Vaan hölmöllä sä uskottais, että se lisäisi mettän arvoa ja määrää. Niin ja määrätään kilo puolta pienemmäksi, niin mitäs puolta enemmän sellua ulkomailla? Juu, te valvoidaan vaan metriä kiloa, niin Suomen urheilukin pärii. Hei, älä nyt just sinä mätä sitä löylyä. Täällähän on jo yhtä kuuma kuin siellä, minne sä aikana joutuu. Kyllähän Jussi sieltäkin lahjoi itselleen ilmastoinnusviitin. Joo, herra helvetissä. Ei muuta vaan, että mennään sinne toimaan. Mä nimittäin aion ruveta sponsoroimaan koulun ruokailua. Millä sä sitä sponsoroit? Kuule, mä lakkautan ilmaisen koulun ruokailun. Mitäs helvetin sponsorointia se on, jos sä lakkautat koulun ruokailun? No jos valtio säästää miljardeja, niin sehän se sitä todellista sponsorointia. Siitä viimeinenkin tykkää. Moi! Luuletko, että näette ne koululaiset koko päivän pelkällä pyhällä hengellä elävät? No on se nyt kyllä niin tolkutonta, että veronmaksajat joutuu kustantamaan niin liimahaista ja mummon potkijoita ilmaiset ruuat. Ne, ota jotain purtavaa sitä. Mitäs tää maksaa?
Kuule, paukun edustuskulut on pistetty tän talon huonehintoihin. Katsotaan, mä oon ihan rokkasti. Siinä on luopuminen olisi tyynne. Egyptiläinen kehonrakentaja menetti työttömyyskorvauksen. No, miten egyptiläinen Suomessa saa työttömyyskorvauksen? No älä nyt sotke asioita. Kato, kun työvoimaviranomaiset kielsivät tätä työttömyyskorvaukseen, kun se treenasi liikaa. No sittenhän voisi työministeri Ilkka Kanervalta kiertää palkan. Kun sekin urheilee kaiket päivät, eilen kyllä ollut Talman golfikentällä koko päivä. No kuule, jos tältä Kanervalta pidätettäisiin osa sen palkasta sen yksityisten harrastusten vuoksi, niin se joutuisi maksaa valtiolle. Markan päästäminen kellumaan on alentanut tänään markan arvoa valuuttamarkkinoilla 17-18% Saksan markkaan nähden. Niin, mitä mä sanon? Siinä sitä on. No niin, sanon minäkin. Kuule, kyllä on hilkun silppua koko Suomen päättäjä. Täällä vihaks panee Suomen. No sen mieltä olen. Vihaks panee. Älä sinne vaan sinne passaamaan koko kauppaneuvosta. Hekkarakonta! Tyttö! Herra kauppaneuvoksella oli asiaa. Mitä? Tässä ei ole viljasikaa, eikä kuivattua poroa, eikä nahkiaisi, eikä satopriäneä. Ja tätä sipulirifi. Mitä tää on? No meillä on keittiössä tämmönen kevyt vaihtoehtolinja viikko vallalla. Ne vaihtoehtoviikot saa lopputilit, jos tää jatkuu. No keittiömestari laski, että yhdellä kauppaneuvoksen välipalan hinnalla saa ruokittua yhden naisopettajien seminaarin. Kuule, häätä sille keittiömestarille sellaiset terveiset, että kassa laski sille markat kouraa. Jos nyt sä oot liian ankara. Kyllähän keittiön täytyy vähän laskea kustannuksia tällaisen laman aikana. No ihan mä olen laskenutkin. Mä olen poistanut pekkaspäivät, lomakorvaukset, sunnuntalisät ja kaikki. Niin, eikö tää appurisia niin ihan oikein? Mitä? Rikospoliisin väkivaltatoimistosta. Varjelkoon, mitäs nyt on tapahtunut? Ei häntä saa häiritä. Hänellä on tärkeä kokous. Ai jaha. No mä ilmoitan hänelle. Joo, mutta kun tämä rikospoliisin väkivaltatoimiston ylikomissaario Sillanpää sanoi, että se, jos ei saa häiritä puhelimeen, niin se tulee tänne itse henkilökohtaisesti. Kaupan on Johannes Paukkutohtori puhelimessa. Päivää. Kuulustelu! Mitä se on tehnyt? Se kehuu vetäneensä turpaan paria ryssää. Oho. Ai, suurlähettäs Juri Derjapin teki ilmiön. Mutta eihän se jumalauta ollut siellä paikalla, kun mä löin niitä ryssiä turpiin. Mitä? On se nyt yhtä helvetti, ettei vapaa maa, vapaa kansalainen saa lyödä huligaaneja turpiin. No niin! Ja. Tää Derjapi väittää, että ne oli turisteja. Ja. Kysy kelloa muuta vaan. Just niin. Mitä? Ei helvetti! Ei ne mitään kelloa kysynyt multa. Ei varmasti kysynyt. Kauhet, jos tuo kauppaneuvos joutuu taas poliisien kanssa johonkin tekemisiin. No laitosmies oli nähnyt, kun se tappeli kadulla. Puolusti itteensä. No höpö. Mä inhoan väkivaltaa. Maailman 13 parhaasta itsepuolustuskeinosta ehdottomasti paras on pakoon juoksu. No onneksi ei Mannerheimi ollut tota mieltä. Ai kuka ihmeen Mannerheimi? Poikka! Ai. Joo, mutta minkä takia sä just tämän Pursiaisen oot ottanut asioita sajamaan? No kuule, mä olin yhdessä seminaarissa, kun tämä mediokuru puhui jumalattoman hyvin siitä, että miten pitää valtio riisua kaikesta turhasta byrokratiasta ja poliitikoista ja oikein hyvin, oikein. Se on Suomen kansakunnan jakaantunut kahteen yhteiskuntaluokkaan, että on nämä poliitikot ja sitten tavallinen kansa. Niin, ja me tavallinen kansa joudumme maksamaan. Mutta muutos täytyy alkaa tapahtua koulussa jo. Ja byrokraatit ja politrukit on yhteiskuntaruumiin loisi. No kyllä, luuletko sä itse olevasi täydellinen? Mulla on lievä S-vika. Pastori Pursiainen oli nuorempana kova poika politiikasta ja sanottiinkin Jumalan ruoskaksi. Se pudotti eduskunnasta Aarnesaarissa ja taistoi Sinisalonkin. No ketäs mä sitten on? Entisiä kommunistijohtajia. No kyllä, Tyyne, mä oon aina pitänyt kunnia-asiana loikata politiikan ja urheilun sivuja ylitte. Mikäs mun sä loikkaat yli?
Ja näitä ruokasivuja mä lue ollenkaan. Niissä vaan kerrotaan, että miten saa joulukinkun rippeestä vappuaamiaisen 20. Kyllä sä nyt sentään sarjakuvat luet. No Tyyne, minä sä mua pidät? Totta kai mun täytyy seurata aikaani. No eikö se Jumalan ruoska voisi tulla pesulle? Täältä tulla. Voi Jeesus. Ei missään tapauksessa. Ei. Minä toi tiedä. Et tiedä, ei ole. Tonni vetoa. Vaikka kaks. Minä soitan merkkiä Iljille. No kuka se semmonen Ilji? Se on mun sihteeri. 7-7-5-1-2-1. Merja. Joo. Niin, mulla menee vissiin tämä ilta tässä palaverissa, mutta No huomenna sit. Kuule, viitsitkö kattoa siitä tietokoneelta, että onks tuo Tero Pursiainen koskaan eronnut STP-jäsenyydestä? Joo, minä odotan. Mitä Ahtisaari? Ai se ei sovi, kuule, raivaa mun kalenterista ihan mikä aika vaan sille käy. Se on tärkeä. Joo. Niin? Aha, no juu, sitä mä vähän ajattelinkin. Hei. Terho Pursiainen ei ole koskaan eronnut STP-jäsenyydestä. Ai satana. Mulla yksi Lotta-kaveri meinas kuolla auto-onnettomuudessa, sydän pysähty. Mutta lääkärit sai sen uudestaan toimintaan. Niitä on kuule paljon sellaisia ihmisiä nykyaikana, jotka käy kuoleman portilla ja palaa sieltä sitten takas. Juu, se Salmikin väitti kiveen kova, että se oli mennyt semmoista tunnelia. Ja sitten sitä vastaan oli tullut semmoinen hyvää tekevä valo-olento. Salme sanoi, että se oli Jeesus. Jos se Salme olisi hindu tai jotakin, niin se olisi varmaan väittänyt, että se näki Buddhan. Hindu? Kas se on mennyt mikään hindua. Se sanoi, että se oli semmoinen sanomattoman hyvä olo tuli siltä ja se oli nähnyt koko elämänsä tapahtumat. Ja kaikki sen pahat teot oli sitä kohdistunut Salmeen itsensä kohtaan. Onko semmoista paljonkin olemassa semmoista? Amerikkalaiset tiedemiehet väittävät, että Amerikassa olisi jo 8 miljoonaa ihmistä, jotka on tällaista kokenut. Semmoinen joukko ihmisiä, niin se varmaan alkaa vaikuttaa niinkin suuressa maassa. Eräät väittävät, että tässä on kysymyksessä semmoinen iso asia, että tämä olisi, että niin kuin ihmiskunta kokonaisuudessa on hyppäämässä jollekin uudelle henkisyyden tasolle ja nämä olisi vain osa tätä tapahtumaa. Jaa, no uskokos pastori itse semmoiseen? Minä en oikein tiedä, mihin minä uskon, mutta kyllä minusta tuntuu, että jotakin tässä nyt on tapahtumassa, että ajan ilmapiiri on sellainen. Jussi, me sosiaalidemokraatit ei voida olla mukana tollasissa sun hankkeissa. Koulun ruokailu on osa perusturvaa, me ei tingitä siitä. Ei me, meillä Jaakkima yhteiskoulussakaan mitään koulun ruokailua ollut. Meidän piika toi mulle joka päivä ruokatunnelle niin siikasoppaa ja karjalan paisteja ja piimää ja voita ja kokkelipiimää ja leipää ja näillä minua oli pärjättävä. Nää nykyajan kakarat on hemmoteltu ihan piloille. No tekiks Tyyne puhdasta jälkeen? En mä oo Suomessa tällaista ylellisyyttä kokenut ennen. Kuule, sähän oot joskus ollut nuorisopappina. Joo, olin mä Paavalin seurakunnassa viritsemässä nuorisoa Jeesuksen ja Marksin opella. Kato, kun mä pyrin kerran vanhan kirkon seurakuntaan poikatyön tekijäksi, mut mua ei valittu. Mä olen ajatellut valittaa tasa-arvovaltuutetulle. Miten se tasa-arvokysymys olisi? No onhan se! Kun ne vanhan kirkon poikatyöntekijät olis halunnut mut. Mut sit siellä oli jotain idioottihätskujuntteja, jotka sanoi, että me halutaan joku, joka edustaa enemmistöarvoja. Mun mielestä se on ilmiselvä tasa-arvorikos. Jaha. Hii, hitto, että on pahaa. Joo, yksi toimittaja Retku soitti mulle ja uteli Elisabeth Rehniä minun maakaupoista. Maakaupoista? Mistä maakaupoista? No kato, kun se äijä oli menossa konkurssiin niin, ja mun piti pelastaa sen, niin minä ostin sitä palan maata ylihinta. Ai, just niin kuin Juhan talottakin. Ja sitten mä myin kato takaisin sille palan maata niin ihan pilkkahinnalla ja loput maat mä myin sitten armeijan harjoitusmaissa. Se on Jussilla niin hyvä sydän, se on aina vähän osasta puolella. Ja kyllä mua monet kenraalit kiitelee. Ministeri kuulemma allekirjoittaa paperin kuin paperin lukematta sitä. Ymmärtäisikö vaikka lukisikin? No kiitollisuuden velkaa, parasta velkaa. Sillä on paljon parempi korko kuin täällä Holiborilla. Ja varsinkin laman aikana, niin korko nousee vaan koko ajan. No mitä sä sanoit sille toimittajalle? No mä käskin painua sen helvettiin. Minun bisnekset ei kuulu kenellekään. Tero, jos sä et kerran suostu demareiden kunnallisvaaliehdokkaaksi, niin miten olis nuo eduskuntavaalit? Niin, täytyyhän teillä demareilla siellä joku järkimieskin olla mukana. Ne on nykyään niin vihreitä ja pehmeitä, että... Sano suoraan, että niin. Sä haluut eroon Antero Kekkosesta.
No, onhan Antsalla puolensa, niin, mutta... Niin sä tarkoitat sitä, että se vuoti nämä SAK on yleislakkovalmistelut ja sitten sitä, että se ei ole yhtä mieltä sun kanssa presidenttiehdokkaasta. Ai, kenestä? Martti Ahtisaaresta. Mistä sen tiedät? Antsa itse kertoo. No kumpi sitä puolet oikein johtaa? Joku varapuheenjohtaja vai minun valitsemani puoluesihteeri? Mitä? Mutta tähän sun kysymykseesi, niin, minä en kyllä demareitten ehdokkaaksi ryhdy niin kauan, kun ne on osa tätä tämän valtakunnan monopoli- ja kartellikorporaatiota. Just. Jettä, mua pannee vihaks, no. Hallituksen touhut, kun ei mitään muuta kuin lapsilissiin ja päiväkotteihin ja vaihkoihin. Pistetään rahat ja eläkeläistä etetään taas ilman. No, telkkarissa sanottiin, että työttömät ja lapsiperheet menettää eniten. Valehtelee, kato. Mä oon laskenut, että ei mun veronpalautukset riitä millään Australian ja Uuden-Seelannin matkoihin. Vaiku kauhee, täytyykö sun nyt koskea sun säästöihin? No, säästöi suuskiin, poika. Kuule, kyllä matkailu tulee niin kalliiksi, ei pääse Jugoslavia eikä tuonne Mustanmeren rannoille, kun aina vaan sottii. No voi herran jästä, mikset me ei kuule Portugalin tai Espanjaa? Aika on mennyt aina samoin paikkaan. No niin, no kai niin, kyllästi. Kuka päättää, mitä syömme? Ohjelmassa on vieraani tänä päivänä kauppaneuvos tohtori Johannes Paukku. Joo, hyvää iltaa. Ja Paukun lenkkihan on tuttu vieras jokaisessa suomalaisessa ruokapöydässä. Hyvä kysymys. Minun mielestäni nykyinen kouluruokailu pitää lakkauttaa ja kouluhallituksen pitää järjestää kaikille koululaisille eväspakkaukset, joiden keskeinen osa on Paukun lenkki. Tämähän oli mielenkiintoinen vastaus kysymykseen, jota en ehtinyt vielä esittää. Jaha, niinkö siinäkö? Mutta jos jatkaisin kysymykselle, että minkä takia tämmöinen kokeilu aloitetaan nimenomaan Kymenläänistä? Erinomainen kysymys. Loosikaverini, anteeksi, ystäväni maaherra Matti Jaatinen on lupautunut hankkeen suojelijaksi ja Paukkuyhtymä on suunnitellut uuden makkaratehtaan pystyttämistä Kouvolaan. Tämä olisi tärkeä työllisyyshanke, edellyttäen, että asianomainen valtion tuki tulee. Mutta kauppaneuvos Paukku, paljon te itse hyödytte tästä jutusta? Mitä, en mä tämmöistä kysymystä teille lähettänyt. Joo. Mutta hankkeesta hyötyisivät monet tahot. Vapautuvista kouluruokaloista saisi tennishalleja, jäähalleja, jalkapalloharjoitustiloja, keilahalleja. Suomen urheilu voisi nousta uudelleen kukoistukseen, kun sisäharjoittelumahdollisuudet oleellisesti paranevat. Kauppaneuvos, täällä olisi puhelu. No mitä nyt taas? Joku toimittaja. No ne nyt on pelkkänä riesana. Minä tulen. Kuule, Terho. Kyllähän se oikeastaan minustakin voi sitten jonkun pienen haastattelun tehdä. Kymenlaaksossa on paljon demareita. Mutta onko sitten niin paljon sen jälkeen, kun se haastattelu on tehty? Kyllä se nyt yksi puoluesihteerin haastattelu niin aina voidaan tehdä. Odotas, kun mä laitan tämän koneen. Yksi, kaksi, kolme. Puoluesihteeri Raimo Koskivuo. Onko Martti Ahtisaari puolueen presidenttiehdokkaana seuraavissa presidentinvaaleissa? Niin minusta näin laman oloissa olisi erinomaisen tärkeää, että me pystyisimme keskittymään kansakunnan kohtalon kannalta aivan keskeisiin kysymyksiin, niin kuin tulonjakokysymykseen tai työllisyyteen ja vähäosaisten asemaan. Kyllä tämä presidenttikysymys sitten aikanaan järjestyy omalla painolla. Entä istuva presidentti Mauno Koivisto, onko hän valmis kolmanteen kauteen? Niin, nythän on ennenaikaista esittää vastauksia kysymyksiin, joiden esittämisen aika on sitten vasta myöhemmin. Mutta kun näille kysymyksille sitten oikea aika aikanaan koittaa, niin kyllä me sosiaalidemokraatit vastuunkantajina olemme valmiit kiertelemättä ja avoimesti esittämään kantamme tähän kysymykseen. Mikä se oli tämä kysymys? Kaupan Paukku. Jaha, kuulkais toimittaja. Minun ja ministerin maakaupat ei kuulu teille hevon pennin vertaa. Jaa, että teillä on tiedot. Kuulkaa, nämä kaupat on tehty sellaisessa piirissä, josta tiedot ei leviä lehtiin. Jaa, että kuka kertoo? Puoluesihteeri Raimo Koskivo kertoo. Kuulkaas, minun firmani tilintarkastajalla ei ole mitään oikeutta puhua minun asioistani mihinkään. Jaha, kuulkaas toimittaja. Paljonko se teidän lehtenne maksaa? 19,90. Eikö minä tarkoitin koko firma? Minä ostan sen ja heitän teidän kaikki pellolle, jos tää juttu leviää lehtiin. Tuliko selväksi? Äkemi! Esko Ahon hallitus on pelkkä
Valheelle rakennettu mediakupla ja sen kaksinaamainen politiikka on tuhonnut tämän kansakunnan olemassaolon perusedellytykset, mutta tämän syksyn kunnallisvaaleissa Esko Ahon kabinetti tulee saamaan sellaisen läksytyksen Suomen kansalta, että se ei unohda sitä koskaan. Missä helvetissä sä istut mun paikallani? Ja miksi sä meet roskalehti levittelee juttuja minun ja ministeri maakaupoista? Mitä? Sä... Tästähän tulee päivän paras. Ostan nyt, kuule! Sä saatalat!